Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen videon pariin. Tuli pieni inspiraatio ottaa tällainen puhevideo taas pitkästä aikaa. Varmaan pari viikkoa on viime videosta aikaa. Ja mä ajattelin käsitellä sellaista teemaa, joka on ollut aika tapetilla viime viikkoina sosiaalisessa mediassa, eli kiusaamista. Ennen kaikkea Sami ja Heiniminkinen on tehneet hienoja ulostuloja tähän kiusaamiseen liittyen ja suosittelen totta kai, että kannattaa katsoa tuo minun ja Samin keskustelu väärin podcastissa, joka julkaistiin muutama viikko takaperin, koska siinä videossa me sukelletaan näihin teemoihin myös. Mutta mä halusin mennä tähän kiusaamisteemaan hieman syvemmälle. Puhua kiusaamisen seurauksista, vaikutuksista siihen minäkuvaan, meidän itsetuntoon ja meidän maailmankuvaan. Ja kuinka se saattaa vaikuttaa siihen, miten me tätä todellisuutta havaitaan ja ilmennetään sieltä meidän traumoista käsin. Joten tämä on aika iso teemakokonaisuus, joten tervetuloa mukaan videolle. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja näistä mun videoista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos sä koet nämä teemat tärkeäksi, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, tai lähetä tämä video jollekin ystävällesi, joka voisi hyötyä tämän mun pienen puheen kuulemisesta. Ja todella tällä viikolla ajattelin sukeltaa kiusaamisteemaan. Meillä monilla on elämässä kokemuksia kiusaamisesta. Monet meistä on olleet ehkä kiusaamisen kohteena. Jotkut meistä on saattaneet olla jossain hetkessä kiusaajia. Miltei jokainen meistä on joskus todistanut kiusaamistilannetta. Ja kiusaaminen on siinä mielessä aika monimutkainen juttu, että se synnyttää melko syviä ja pitkäkestoisia haavoja. Käytän nyt tätä haavasanaa aika isoissa heittomerkeissä, mutta se aiheuttaa meille tietyn minäkuvan muutoksen, joka vaatii korjaamista. Niin kuin mä olen usein sanonut, että mä en näillä videoillani tykkää kauheana puhua omasta elämästäni. Mutta tässä videossa mä puhun jonkin verran omasta historiastani, koska mä olin aikoinaan ala ja yläasteikäisenä suhteellisen koulukiusattu. Mä olin aika erilainen lapsi, suhteellisen herkkä ja luova, ja totta kai myös ylipainoinen, joten siinä oli semmoinen oiva kombinaatio joutua ehkä hieman ryhmän silmätikuksi. Tänä päivänä, kun mä katson omaa historiaani, mä ymmärrän, että asioiden on täytynyt mennä tietyllä tavalla. Mutta mulla on ollut paljon haasteita elämässäni tästä omasta historiastani johtuen. Samia ja Heiniminkinen ovat tehneet ulostuloja juuri koulukiusaamiseen liittyen, koska äärimmillään kiusaaminen saattaa totta kai tuhota sen kiusattavan. Ja kun ihminen joutuu kiusaamisen kohteeksi, hänellä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa. Murskautua siihen tilanteeseen tai keksiä jonkinlainen ratkaisumalli paras ratkaisumalli totta kai olisi anteeksianto ja irti päästäminen, mutta näin harvoin käy. Harvan nuoren ihmisen mieli osaa valita tuon, vaan yleensä meillä syntyy jonkinlainen näyttämisen halu. Halu todistella omaa olemassaoloa, hankkia arvotus omalle olemassaolemiselle. Mä olen puhunut lukuisten taiteilijoiden, lukuisten urheilijoiden kanssa. Mä olen keskustellut niistä motiiveista, mitkä ovat ajaneet heitä eteenpäin, ja monesti ne motiivit voi olla aika synkkiä. Näyttämisen halu on oiva motiivi lähteä elämään elämää. Kun siihen yhdistetään vihaa ja katkeruutta, niin siinä on valtava todellisuutta ilmentävä voima. Eli sinä lähdet ilmentämään omaa todellisuutta näyttämisen halusta käsin. Ja kun sinä olet tarpeeksi armoton itseäsi kohtaan, vihaat itseäsi tarpeeksi näistä sinun kokemuksistasi johtuen, ja siinä mukana on silmitön halu oikeuttaa oma olemassaolo ihminen pystyy saavuttamaan tällaisella reseptillä käsittämättömiä asioita. Ja mistä mä tiedän tämän? Koska mä olin tuo ihminen. Mä kannoin mukanani arvottomuuden traumoja ja se sai mut etsimään rakkautta ja hyväksyntää itseni ulkopuolelta. Mä saavutin uskomattomia asioita elämässä mikään asia ei ollut mulle mahdoton. Mä pääsin mun unelmien opiskelupaikkaan. Mä oon treenannut itseni periaatteessa kehorakennuksessa lavakuntoon. Mä oon tehnyt niitä asioita, mitä mä olen halunnut tehdä. Mutta vihasta käsin. Näyttämisen halusta käsin. Itse inhosta käsin. Ja silloin, kun siellä taustalla on käsittelemättömiä traumoja, niin mitkään saavutukset ei tunnu millekään, koska kaikki on tyhjää. Silloin kun se on rakentunut siihen, että minä yritän etsiä arvostuksen ja rakkauden itseni ulkopuolelta, koska se on sellainen asia, mikä ei koskaan tule meidän itsemme ulkopuolelta. Vääristynyt minä kuva ilmentää myös, meidän todellisuutta. Mä kärsin vuosikymmeniä eräänlaisesta kehokuvan häiriöstä. Eli mulle jäi uskomus, että mä olen jollakin tavalla vastenmielinen ja ruma. Ja mä tiedän itsekin, miten hullun kuriselle tämä ehkä kuulostaa, kun mä sanon tämän. Mutta 20 vuotta Mä oireilin noiden asioiden kanssa, syömishäiriöiden pakkooireisen treenaamisen, itseni rankaisemisen puitteissa. Mä muistan joskus parikymppisenä, mä en pystynyt lähtemään ravintolaan, koska mä koin oloni niin uskomattoman rumaksi. Mä poistuin asunnostani, mä kävelin Helsingin kadulle, kun mä asuin aikoinaan Helsingissä. Ja kun mä lähdin kävelemään sitä katua eteenpäin, niin mä sain panikkihäiriökohtauksen siitä ahdistuksesta, miten oksettava mä olen. Ja mun täytyy palata kotiin ja vetää päätäyteen viinaa. Joten tällainen aivan käsittämätön traumakäytös saattaa jäädä jumiin tuonne meidän kehoon meidän uskomusjärjestelmiin, jolloin me ei ikinä olla riittäviä. Ikinä se meidän peilikuva ei ole riittävän hyvä. Ikinä ne saavutukset, vaikka sä pääsisit unelmien ammattiin, unelmien opiskelupaikkaan, saavuttaisit sen kuukausipalkan, mitä sä oot haaveillut vuosikymmeniä. Jos siellä taustalla on trauma, niin mikään ei tunnu miltään. Ja miksi mä tällä hetkellä puhun näistä asioista? Mä oon puhunut lukuisilla videoillani mielen ilmentävästä voimasta. Ja se mielen ilmentävä voima, sitä voi käyttää niin monesta eri lähteestä. Se on eräänlainen metafyysinen fysiikan laki, mikä täällä on olemassa. Eli se, minne me se meidän mieli, se meidän tietoisuus, me keskitetään, me lähdetään ilmentämään sitä todellisuutta. Me voidaan tehdä se yhdessä luomakunnan kanssa tai tyystin itsestämme ja omista traumoistamme käsin. Mutta traumat ovat siinä mielessä ongelmallisia, että niiden päälle ei voi koskaan rakentaa mitään pysyvää. Ja nyt varsinkin, kun me eletään tällaista paranemisen aikaa, jossa me päästään katsomaan niitä omia juuri haavoja, niin kaikki ne meidän traumat näytetään meille kyllä, jos me ollaan valmiita katsomaan näitä asioita. Ja tänä päivänä, kun mä puhun teille näistä asioista, niin musta tuntuu, niin kuin mä puhuisin jostain romaanin hahmosta tai elokuvan henkilöstä. Se on niin kaukainen maailma mulle. Mutta mun on täytynyt käydä läpi nämä kokemukset, jotta mä olen voinut saada ne oivallukset, mitä mä olen saanut. Jotta mä olen voinut käydä läpi tietyn paranemisprosessin. Ja nyt mä pystyn auttamaan muita ihmisiä, käymään läpi, sinua käymään läpi sitä sinun omaa paranemisprosessia. Ja mä voin sanoa, että kun ne juurihaavat paranee, kun me pystytään vaikka ne kiusaamisen aiheuttamat väärinkäsitykset omassa mielessämme purkamaan, omassa kehossamme, omassa tunnekehossamme, mielessämme, kun me pystytään ohjelmoimaan meidän mieli havainnoimaan uudelleen. Kun me pystytään ymmärtämään, että me ollaan kaiken rakkauden arvosia. Että kyseessä oli virhe havainto. Sen jälkeen se mielen ilmentävä voima siirtyy aivan uudelle tasolle. Ja mä voin sanoa, että mä olen ollut ihan valtavassa prosessissa viime kuukausina. Ja se liittyy nimenomaan siihen, että vihdoin ja viimein, nyt 42-vuotiaana, mä voin sanoa, että mä toden totta rakastan itseäni. Mä annan kaiken armon ja rakkauden itselleni. Ja se on avannut mussa kanavan ottaa vastaan rakkautta ennen kaikkea ottaa vastaan tuota yläkerran rakkautta suomeksi sanottuna jumalan rakkautta minusta pidetään huolta minusta välitetään minun ei tarvitse pinnistellä ja ponnistella ollakseni rakastettu ja tämä havainnon muutos mahdollistaa, että se rakkaus pääsee elämään joka sektorilla. Varmuutena, turvana, lämpönä, runsautena, ihmissuhteina. Mutta se vaatii sen, että sä ymmärrät, että sä olet rakastettu juuri tuollaisena, juuri sinä ihmisenä, kuin kuka sä olet. Ja kun mä katson omaa elettyä historiaani, niin mä toden totta ymmärrän, että tämän polun on täytynyt mennä tietyllä tavalla. Mun on täytynyt ilmentää itsekyydestä, vihasta, näyttämisen halusta käsin, ymmärtääkseni, että se on myrkky, joka tuhoaa minut. Ja minun on täytynyt oppia parantamaan itseni ja pyytämään, myös sitä paranemista. Ja se on mulle annettu. Ja niinpä kaikki te sielut, jotka mä olen saanut kohdata tämän matkan varrella, ne kiusaajat ennen kaikkea. Mä en toivo heille mitään pahaa. Mä itse asiassa kiitän heitä siitä, että he on näytelleet sen roolin, mikä heidän on kuulunut näytellä, että mä pystyn olemaan tässä tänä päivänä, tässä pisteessä. Totta kai silloin, kun ne asiat tapahtuu, ne voi olla traagisia, ne voi aiheuttaa nuorelle suurta kärsimystä. Mäkin muistan nuorena poikana, että mä pohdin, että onko mun elämällä mitään merkitystä. Niissä hetkissä ne on tosi isoja ja traagisia asioita. Mutta niin kuin kuuluu sanonta, että se mikä ei tapa, se vahvistaa. Se pitää paikkaansa. Ja kun siihen mukaan tuodaan rakkaus, armo, anteeksianto, niin ne kokemukset voi jopa muuttua viisaudeksi. Elämän viisaudeksi. Ja tähän loppuun mä haluaisin jättää sulle pienen ajatuksen. Mä pyytäisin, että sä kysyisit itseltäsi, miten me kohdellaan toisiamme? Miten me kohdellaan läheisiämme tänä päivänä? Musta tuntuu, että tässä viime vuosina kiusaaminen on ottanut todella salakavalia muotoja. Vaikka asiat on tosiaan nuorten keskuudessa parantuneet merkittävästi, ihmiset voi ilmaista omaa seksuaalisuuttaan, pukeutua haluamallaan tavalla. Ihmiset on erilaisia, eri kokoisia, eri painosia. Se on todella kaunista, että me ollaan tänä päivänä paljon solidaarisempia erilaisuutta kohtaan. Niin silti välillä se kiusaaminen nostaa päätään. Se nostaa välillä jopa systeemisesti päätään. Kuten nähtiin esimerkiksi tuossa korona-aikana, jolloin rokottamattomat oli aivan kolmannen luokan kansalaisia. Heitä sai syrjiä, heitä sai pilkata artikkeleissa, sai sanoa, että rokottamaton kantaa vastuun lähimmäisen kärsimyksestä. Ja mä tiedän, että monetkaan ihmiset ei tykkää siitä, että mä muistutan tästä asiasta. Mutta systeemisesti tässä yhteiskunnassa me sallittiin kiusaaminen. Ja minä olin yksi noista kiusatuista. Minulle ja minun läheisilleni toivotettiin kuolemaa muun muassa sosiaalisen median viesteissä. Se on äärimmäistä kiusaamista. Joten mä toivoisin, että ihmiset pysähtyis pohtimaan omaa käyttäytymistä ja omaa toimintaa joka hetkessä. Koska aina tänne maailmaan ilmaantuu joku Maria Nordiin, josta saa puhua miten haluaa, josta saa tehdä kansakunnan silmätikun. Onko se oikein? Ei. Ei missään nimessä. Kiusaamista on myös se, mitä kaiken aikaa tapahtuu mediassa. Kun sä katsot mitä tahansa tosi TV-sarjaa, sinne laitetaan joukkio ihmisiä johonkin taloon, jollekin saarelle, ja sitten me saadaan naureskella sille, miten hölmöjä nuo ihmiset tuolla on. Se on kiusaamista. Joten mitä, jos me kaikki pyrittäisikin olemaan armollisia toisiamme kohtaan? Mitä jos me pyrittäisi löytämään jokaisesta vastaantulijasta kauneus? Mitä jos me muistettaisiin, että kaikki täällä viime kädessä on meidän veljiä ja sisaria, ja jos nyt ihan tarkkoja ollaan, niin meidän itsemme toisia ilmentymiä. Joten se, minkä sä teet toiselle, sen sä teet viime kädessä itsellesi. Joten mä toivoisin, että jokainen meistä voisi omalta kohdaltaan miettiä sitä omaa käytöstä ja pyrkiä tekemään tästä maailmasta hieman paremman paikan. Ja mä suosittelen, että aloita se jo tänään, sillä jokainen kaunis teko läheistä kohtaan, se tuo meille itselle myös hyvää mieltä ja lämpöä sinne sydämeen. Joten Kohdellaan kauniisti toisiamme ja niitäkin ihmisiä, jotka on eri mieltä meidän kanssa. Koska mielipiteet ja se, että meillä on erilaisia mielipiteitä, näkemyksiä, maailmankuvia, se on valtava rikkaus. Mä kiitän kovasti, että olet katsonut tämän pienen videon. Ja tähän loppuun mulla on sulle nämä perinteiset pienet pyynnöt. Eli jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellon kuvaa. Saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä koet tämän videon sanoman tärkeäksi, niin laita tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Tai lähetä tää video jollekin ystävällesi. Ehkä ystävällesi, joka on kamppailut kiusaamiseen ja ehkä sen aiheuttamiin haavoihin liittyvien ongelmien kanssa, sillä viestini sinulle on se, että ei ole mitään hätää. Ja sinä olet rakastettu juuri tuollaisena kuin mitä sinä olet. Mä kiitän kovasti, että olet katsonut tämänkin pienen videon, ja totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!